Katso Maija, tää sähkölasku on todella iso. Anna kun katson, Jari, paljonko se on yhteensä. Se on 180 € tältä kuulta. Voi ei, se on paljon enemmän kuin viime kuussa. Niin on. Viime kuussa maksoimme vain 110 €. Onko meillä nyt ollut lämmitys kovemmalla? Ehkä. Helmikuu oli kyllä tosi kylmä. Niin, ulkona oli pakkasta melkein joka päivä. Käytettiinkö me enemmän saunaa? Saunoimme ainakin 3 kertaa viikossa. Se nostaa sähkölaskua. Sauna vie paljon sähköä. Voitaisiinko saunoa vain kerran viikossa nyt? Se on hyvä idea. Säästämme sillä varmasti. Entä sähkövalaistus? Sammutimmeko aina valot? En ole ihan varma. Joskus unohdan keittiön valon. Minäkin olen joskus unohtanut. Täytyy muistaa paremmin. Pitäisikö ostaa energiansäästölamppuja? Joo, ne voisivat auttaa vähentämään sähköä. Täytyy myös katsoa, käytetäänkö konetta turhaan. Juu, pyykinpesukone pyörii joskus puolityhjänä. Voisimme pestä pyykkiä vain täysiä koneellisia. Hyvä ajatus. Se vähentää sähkön kulutusta. Mitä mieltä olet astianpesukoneesta? Käytän sitä ehkä liian usein. Voin pestä käsin enemmän. Katsotaan lasku vielä tarkemmin läpi. Tuolla on jokin lisämaksu. Mikähän se on? Se on varmaan siirtomaksu, joka nousi alussa vuotta. Aivan. Muistan lukeneeni siitä sähköyhtiön viestissä. Voimme silti kysyä yhtiöltä, jos tulee epäselvyyksiä. Hyvä idea. On tärkeää ymmärtää lasku kokonaan. Aloitetaan pienillä muutoksilla, niin lasku pienenee. Joo, yritetään yhdessä säästää sähköä. Ehkä jo ensi kuussa lasku on pienempi. Toivottavasti. Kiitos kun keskustelit tästä kanssani. Katso Matti, löysin kolikoita koneesta. Oho, kuinka monta siellä oli, Anna? Tässä on ainakin 5 kolikkoa. Aika paljon, ehkä joku unohti ne. Niin, joskus ihmiset ovat kiireisiä täällä. Oletko löytänyt ennen rahaa pesukoneesta? En ole koskaan ennen löytänyt. Tämä on eka kerta. Oletko sinä löytänyt joskus kolikoita täällä? Minä löysin kerran 1 euron. Mutta se oli jo monta kuukautta sitten. Mietin, pitäisikö rahat jättää tänne. Voimme laittaa ne pöydälle, jos omistaja tulee. Hyvä idea. Joku voi kaivata näitä. Tai ehkä voimme kysyä henkilökunnalta. Onko täällä tänään työntekijä paikalla? En ole nähnyt ketään, ehkä iltapäivällä. Voimme odottaa vähän aikaa. Niin, laitoin juuri pyykin käyntiin. Minulla on vielä 1 kone pestävänä. Onko sinulla paljon pyykkiä tänään? Tavallista enemmän. Lapset ovat sotkeneet vaatteensa. Ymmärrän, meilläkin tulee paljon pyykkiä viikonloppuna. Onneksi täällä pesula toimii hyvin. Kyllä, koneet ovat uusia ja tehokkaita. Pidätkö pesulassa käymisestä? Se on joskus tylsää, mutta täällä on rauhallista. Minusta on mukavaa nähdä muita ihmisiä. Niin, täällä keskustelee usein jonkun kanssa. Oletko asunut kauan tässä kaupungissa? Olen asunut Oulussa 5 vuotta. Minä muutin tänne viime keväänä Helsingistä. Tervetuloa Ouluun. Täällä on mukava asua. Kiitos. Mukavat ihmiset tekevät arjesta helpompaa. Niinpä, ja nyt meillä onkin yhteinen löytö. Juha, voisitko auttaa minua avaamaan tämän pakkauksen? Totta kai, Anna. Miksi nämä aina avautuvat väärinpäin?
En tiedä, joka kerta pakkaus repeää oudosti. Niinpä, jauhot tippuvat aina pöydälle, kun avaan sen. Katso tätä, nytkin yksi kulma repesi liikaa. Otetaan sakset, ehkä se auttaa tällä kertaa. Hyvä idea, mutta missä sakset taas ovat? Ne ovat laatikossa, oikealla puolella. Löysin ne, kokeillaan leikata tästä suoraan. Varovasti, ettei sisältö lennä ulos. Noin, nyt pakkaus aukesi siististi. Vihdoinkin, mutta miksi se on aina näin hankalaa? Ehkä suomalaiset pakkaukset ovat liian kestäviä. Tai me olemme vaan huonossa kunnossa aamulla. Se on totta, tänään oli aikainen aamu. Muistatko viime viikolla, kun puurot lensivät? En unohda sitä, siivoaminen kesti kauan. Täällä meidän keittiössä sattuu aina kaikkea hauskaa. Onneksi voimme nauraa näille pikkuongelmille. Kyllä, yhdessä kaikki on helpompaa. Oletko kokeillut joskus avata paketin toisesta päästä? Olen, mutta silloin lappu ei pysy kiinni. Ehkä meidän pitää ostaa purkin avaaja ensi kerralla. Kuulostaa hyvältä, tai laitetaan pussi purkkiin. Niin kuin mummoni tekee Jyväskylässä. Se on hyvä tapa. Mummot tietävät aina parhaat niksit. Teen samalla kahvia, haluatko kupin? Kyllä, kiitos. Kahvi maistuu hyvältä näiden jälkeen. Tämä keittiö on meidän yhteinen seikkailu. Juuri niin. Jokainen aamu on erilainen täällä. Kiitos, että avasit paketin kanssani. Kiitos avusta, Juha. Olet paras. Mikko, missä meidän paketti on? Se on merkitty toimitetuksi. Oletko varma, katsoitko sähköpostin tiedot? Katsoin. Lähetyksessä lukee toimitettu kotiovelle. Olen jo tarkistanut oven edustan. Ei näy mitään. Voisitko vilkaista vielä yhden kerran eteisessä? Tässäkään ei näy pakettia. Onko postilaatikossa? Tarkistin jo postilaatikon, se oli tyhjä. Onko naapureilla ehkä nähty meidän pakettia? En usko. Tässä on rauhallista. Kukaan ei sanonut mitään. Pakettifirma toi paketin eilen iltapäivällä. Ehkä kuljettaja jätti sen väärään paikkaan. Voisiko se olla vaatekaapin takana, jos joku siirsi sen? Katsotaan. Ei, täällä ei ole mitään uutta. Mitä meidän kannattaisi tehdä nyt? Kirjoitanko viestin? Laita viesti asiakaspalveluun, se on hyvä idea. Toivottavasti he löytävät sen nopeasti. Niin minäkin toivon. Oliko lähetyksessä seurantanumero? Kyllä, näytän sen sinulle. Tässä FI123456789. Kiitos. Lähetän sen myös, jos tarvitaan lisätietoja. Harmi, että juuri minun syntymäpäivälahja katosi. Voi ei, toivottavasti paketti löytyy pian. Kyllä, olisi ollut kiva yllätys Porista. Joko olet tarkistanut sovelluksen karttaa? Katsoin. Se näyttää, että paketti on ovella. Onkohan kuljettaja ottanut kuvan toimituksesta? Ei ole kuvaa. Se tekee asian vaikeammaksi. Ehkä mennään hetki istumaan. Tämä on tosi harmillista. Joo, hyvä idea. Keitän teetä meille. Kiitos. Katsotaan yhdessä viestit myöhemmin. Voimme samalla miettiä, mitä teemme seuraavaksi. Kyllä. Toivottavasti huomenna tulee uutisia. Minä pidän peukkuja, että paketti löytyy. Minä myös. Teetään nyt ja toivotaan parasta. Noora, katsoin juuri tämän todistuksen. Niin, minäkin katsoin sen. Tulokset eivät ole hyviä.
Mikko sai matikasta 5 ja englannista 6. Opettaja kirjoitti, että Mikko tarvitsee lisäharjoitusta. Miksi arvosanat ovat näin matalia tänä vuonna? En tiedä. Mikolla on ollut vaikeuksia matikan kanssa aiemminkin. Ehkä hän ei ymmärrä kaikkea tunnilla. Luetteleeko hän kotitehtäviä säännöllisesti? Välillä. Usein hän unohtaa tehdä läksyt. Pitäisikö meidän auttaa häntä enemmän kotona? Voimme kokeilla. Tarvitsemme ehkä yhteiset lukutuokiot. Hyvä idea. Voimme lukea yhdessä iltaisin ruokapöydän ääressä. Ja voimme kysyä opettajalta, miten parhaiten tukea Mikkoa. Tehdään niin. Voin mennä koululle ensi viikolla. Pyydetään opettajalta neuvoja matematiikkaan. Kannustetaanko Mikkoa, vaikka arvosanat eivät ole hyvät? Totta kai. Tärkeintä on yrittää parhaansa. Mikko yrittää, vaikka joskus on vaikeaa. Aivan. Koulu voi olla stressaavaa. Emme saa painostaa liikaa. Miten Mikolla menee ystävien kanssa? Hyvin. Hänellä on useita ystäviä luokassa. Se on hyvä. Kaverit auttavat jaksamaan. Muistetaan keskustella Mikon kanssa rauhassa tästä. Kyllä, ei saa syyttää häntä. Puhutaan oppimisesta ja miten voimme auttaa. Koetetaan löytää iloa opiskeluun, vaikka se ei ole helppoa. Ehkä voimme käyttää pelejä opetuksessa kotona. Se voisi toimia. Pelien avulla oppiminen on hauskempaa. Sovitaan, että kokeillaan tätä ensi viikolla. Sovittu. Laitetaan kalenteriin yhteiset ajankohdat. Uskon, että Mikko pystyy parantamaan tuloksiaan. Minäkin uskon. Annetaan hänelle aikaa ja tukea. Hei Matti, haluatko oppia käyttämään astian pesukonetta? Hei Anna, totta kai. En ole varma, miten se toimii. Ei hätää. Näytän sinulle askel askeleelta. Kiitos, se olisi tosi hyvä. Ensin avataan astian pesukone tästä kahvasta. Noin. Laita likaiset astiat alimmalle tasolle. Tarkoitatko lautaset ja kulhot? Kyllä, lautaset tänne riveihin, kulhot viereen. Ja mihin kupit laitetaan? Kupit ja lasit laitetaan yläkertaan tähän hyllylle. Voiko laittaa muovikuppeja tännekin? Voi, mutta varmista, että ne kestävät pesukonetta. Hyvä tietää. Minne ruokailuvälineet laitetaan? Ruokailuvälineet tulevat tähän koriin. Laita veitset ja haarukat eri lokeroihin. Tulisiko terä ylöspäin vai alaspäin? On parempi laittaa terä alaspäin turvallisuuden vuoksi. Selvä, ymmärsin. Entä pesuaine? Tässä on pesuainelokero. Avaa kansi ja lisää tabletti. Käytänkö aina yhtä tablettia pesua kohden? 1 tabletti riittää normaalille pesulle. Jos astiat ovat tosi likaisia, valitse tehokas ohjelma. Kuinka valitsen ohjelman? Tässä on valintanappulat. Peruspesu toimii yleensä hyvin. Ja sitten vain painan käynnistysnappia. Kyllä, paina tätä nappia, niin kone käynnistyy. Kuinka kauan pesu kestää? Perusohjelma kestää noin 1,5 tuntia. Saanko avata koneen heti ohjelman jälkeen? Odota hetki, että astiat jäähtyvät. Sitten voit avata. Kiitos Anna, tämä oli todella hyödyllistä. Ole hyvä Matti, autan mielelläni aina keittiössä. Opetetaan tämä vaikka myös Jannelle huomenna. Hyvä idea. Astianpesukone on nyt sinun uusi ystäväsi. Nyt tunnen oloni paljon varmemmaksi. Loistavaa. Kysy aina, jos jotain jää epäselväksi.
Katso Jari, tässä on meidän budjetti tältä kuulta. Oi Anna, näen, että olemme ylittäneet rajan taas. Niin, kauppalaskut olivat isommat kuin odotin. Ostimme paljon ruokaa, ehkä liikaa herkkuja. Lapset halusivat jäätelöä monta kertaa. Myös maitotuotteet ovat nyt todella kalliita. Niinpä, ruoan hinnat vain nousevat. Pitäisikö meidän ostaa vähemmän lihaa ensi viikolla? Se on hyvä idea. Voimme tehdä enemmän kasvisruokia. Perunat ja porkkanat ovat halpoja torilla. Voimme tehdä uuniperunoita ja keittoja. Entä vaatteet? Ostitko uusia housuja viime viikolla? Kyllä, mutta alennuksesta. Silti raha meni nopeasti. Minäkin ostin lapsille villasukat. Talvi tulee pian ja tarvitaan lämpimiä vaatteita. Voimme ehkä säästää sähkössä. Sammutetaan valot enemmän. Hyvä ajatus. Säästäminen on nyt tärkeää. Otetaan käyttöön yhteinen säästöpurkki olohuoneeseen. Laitetaanko sinne kaikki kolikot? Joo, lapsetkin voivat osallistua. He voivat oppia, miten rahaa säästetään. Täytyy myös katsoa, paljonko sähköä kuluu. Niin, pyydetään lapsia sulkemaan ovi aina. Lopetetaan veden juoksuttaminen turhaan pesun aikana. Se on helppoa toteuttaa. Entä jos teemme joka viikko ostoslistan yhdessä? Totta, sitten tiedämme jo etukäteen budjetin. Voimme käyttää myös tarjouksia hyödyksi. Kävin tänään S-Marketissa, siellä oli hyvä tarjous leivästä. Hyvä, ensi kuussa olemme viisaampia rahan kanssa. Olen samaa mieltä, yritetään pysyä suunnitelmassa. Kiitos kun jutellaan tästä rauhassa, Jari. Kiitos sinulle, Anna, tehdään parhaamme yhdessä. Hei Matti, kiitos että tulit kouluun keskustelemaan. Hei Sanna, kiitos että kutsuit minut paikalle. Haluan puhua vähän Teemun käytöksestä luokassa. Onko jotain huolta Teemun tavassa olla koulussa? Viime aikoina Teemu on ollut levoton tunneilla. Hän puhuu usein kaverien kanssa ja häiritsee opetusta. Ymmärrän, se kuulostaa huolestuttavalta. Kotona hän on ollut välillä myös vähän rauhaton. Oletko huomannut mitään muutosta kotona, Matti? Ehkä hän valvoo välillä liian myöhään. Riittävä uni auttaa koulupäivään keskittymisessä. Teemu on kuitenkin yleensä iloinen ja ystävällinen. Joo, hän tykkää kavereistaan paljon. Se on hyvä asia, mutta oppitunnilla on säännöt. Miten voisimme yhdessä tukea Teemua paremmin? Voimme muistuttaa rauhallisesta käyttäytymisestä ja ehkä laatia yhteiset säännöt kotona ja koulussa. Voimme puhua Teemulle selkeästi kotona. Voimme sopia, milloin on hyvä aika leikkiä ja oppia. Hyvä idea. Koulussa annan myös enemmän ohjausta. Kannustan Teemua keskittymään ja osallistumaan. Voimmeko pitää yhteyttä, jos ongelma jatkuu? Kyllä, voimme sopia vaikka viikoittaisen viestin. Minulle se sopii hyvin. Kiitos yhteistyöstä. Kiitos myös sinulle. Yhdessä autamme Teemua. Muista, että uusi alku on aina mahdollinen. Se kuulostaa hyvältä. Voinko kysyä vielä yhdestä asiasta? Totta kai kysy vain rohkeasti. Onko Teemulla ystäviä koulussa, miten hän viihtyy? Hänellä on monta hyvää ystävää ja yleensä hauskaa. Mutta välillä hän haluaa paljon huomiota ryhmässä. Ymmärrän, yritän puhua tästä hänen kanssaan. Kiitos kun välität, Matti. Uskon, että tilanne paranee.
Hei Mika, oletko kuullut naapurista Matista? Hei Saara, joo, Matti on ollut aika äänekäs öisin. Niinpä, eilen yöllä hän taas soitti musiikkia kovaa. Minäkin heräsin siihen. Kello oli jo 1 yöllä. Onko hän aina niin äänekäs vai vain joskus? Viime viikolla oli sama juttu 2 kertaa. Minä en enää saa hyvin unta tällaisina öinä. Olen samaa mieltä. Tarvitsemme rauhaa kotona. Pitäisikö meidän puhua Matin kanssa? Ehkä olisi hyvä kertoa hänelle ystävällisesti. En halua riitaa, haluan vain nukkua hyvin. Toivon, että hän ymmärtää meidän huolemme. Voisimme tavata hänen ovellaan joku päivä. Voisin kysyä, milloin sopisi jutella rauhassa. Se kuulostaa hyvältä. Mennään yhdessä. Joo, 2 on helpompaa ja turvallisempaa. Oletko muuten tavannut Mattia muualla talossa? Kyllä, näin hänet kaupassa viime viikolla. Oliko hän silloin ystävällinen sinulle? Ihan mukava, mutta vähän kiireisen oloinen. Toivottavasti hän ymmärtää naapureita paremmin jatkossa. Kyllä, yhteiselo kerrostalossa vaatii joustamista. Tuleeko sinulla mieleen muita ongelmia talossa? Välillä porraskäytävässä haisee tupakka. Niin, olen huomannut saman. Ei ole kiva haju. Luulen, että Matti polttaa parvekkeella joskus. Täytyy kysyä siitäkin, jos se häiritsee muita. Voimme ensin puhua musiikista ja sitten tupakasta. Hyvä idea. Toivottavasti keskustelu sujuu hyvin. Olethan huomenna kotona iltapäivällä. Kyllä, sopii. Voimme keskustella Matin kanssa silloin. Kiitos Saara, on mukava puhua tästä yhdessä. Kiitos Mika, yhdessä asiat menevät paremmin. Mikko, meille tuli tänään kirje postissa. Ai, keneltä se on? Näytät huolestuneelta. Se on poliisilta. Saimme ylinopeussakon. Voi ei, paljonko sakko on? Se on 120 €. Tässä on kirje. Taasko? Missä mä ajoin liian kovaa? Kirjeessä lukee Tampereen moottoritie. Ajanko muistin mukaan vain vähän yli rajoituksen? Täällä lukee 94 kilometriä tunnissa. Rajoitus oli 80 kilometriä tunnissa. Niin vähän ylinopeutta, silti sakko. Se kamera on tosi tarkka siellä. Totta, unohdin sen kokonaan. Olin ajatuksissani. Saanko maksaa sakon vai hoidatko sinä itse? Mä voin hoitaa sen netissä huomenna. Hyvä. Muista viitenumero, se on tärkeä. Katson sen huolella. Anteeksi, että aiheutin huolta. Ei se mitään, ihmisille sattuu virheitä. Täytyy olla tarkempi ensi kerralla. Onneksi kukaan ei loukkaantunut. Niinpä, liikenne voi joskus olla vaarallinen. Mietitäänkö ensi viikonloppuna bussilla kulkemista? Voidaan kokeilla, jätetään auto kotiin joskus. Se voisi olla mukavaa vaihtelua. Samalla säästyy polttoainetta ja rahaa. Ja päästöt pienenevät, sekin on hyvä asia. Olet oikeassa, Laura. Kiitos, että muistutit. Yritän huolehtia meistä molemmista. Olet ihana. Mennäänkö tekemään kahvia? Hyvä idea, kahvi auttaa aina. Haluatko pullaa myös? Totta kai, nyt lepäillään hetki. Saat tämän kirjeen pöydälle niin et unohda. Kiitos, hoidan maksun varmasti huomenna.